Tänään on se päivä, kun me värjätään meitsin hiukset. Luotetaanko me olleen tänään, hä? No kato mun hiuksia niin. Ei saat komistus. Eli miten tää prosessi menee nyt? Pari bleachia. Jengi tulee kyllä vihaa paljon. Oikeesti? Kyllä me bleachataan se tuplana. Joo. Voi olla vähän kihelmää ja sitten vaan väriineen ja toivotaan parasta. Mullakin sydän. Alkaa vaalenee jo. Näyttää aika freshiltä, vai mitä Oltsu? Kyllä. Let's go. Eka bleachi tehty. Näyttää tältä. Ihan hauskan näköinen. Jou! Nyt on 2 bleachia tehty. Näyttää ihan freshiltä. Seuraavaksi laitetaan väri päähän ja saa nähdä miltä näyttää. Kyllä. Jos tarvitte värjäystä, niin koodi vaan olla salpakin. No niin, nyt on bleachattu ja nyt lähtee väri päähän ja nyt näistä tulee blondit. Ei muuta kuin pesun aika sitten ja sen jälkeen isketään hoitoaine. Damn! Opetti sulle ei kaikkea voi saada taivaalta